Ai että, se olisi taas majavaillallisen paikka. Tänään on tarjolla savustettua majavaa ja yön yli uunissa haudutettua majavaa. Ja vanhalle herralle kanssa paistelin siinä sitten vähän ilman mausteita. Onhan tää nyt aivan loistavaa vielä, kun se itse pyydettyä on, niin mukavastihan niistä tulee lihaa. Jees. Mutta mulla oli tosiaan siinä loppukaudesta sitten vielä yksi kohdemajava. Ja oli vähän tarkoitus, että käyn sen hakemassa vain vaivoista pois siitä sitten, mutta no, homma meni miten meni. Me ruvetaan tässä herran kanssa syömään, niin menkää sitten katsoa, miten meillä lähti homma käyntiin. Moro moro. Tultiin nyt taas yllätys vähän kiireellä tämmösen pikku puskapassiin. Mä kävin tässä vähän tiedustelemassa toisessa päivänä, niin tässä oli aika aikaisin jo majava liikkeellä. Ja ei, se kävi tuossa ojan suulla vaan ja sitten sen jälkeen sitä ei näkynytkään, se sukelsi mun ohitte sitten. Hiippailin tuossa sitten vielä illan tuota jokia puroa edes sun takaisin tossa, mutta en saanut siitä mitään havaintoa. Mutta täälläkin on talvityömaalta lähdetty, että kilometri on tultu eri paikkaan. Ja mä jo mietinkin siinä, kun mä silloin kävin, että kyllä mä tästä varmaan löysin ja heti se melkein nousi pintaankin siitä. Että katsotaanpa tuota. On melko hyvin mullistettu tuossa. Uutta tikkua siinä tullut nyt sitten toissapäivän jälkeen aika hyvinkin. Se mun mielestä nousi tuosta ojan toiselta puolelta penkasta, taikka tuli. Että mä oon nyt ihan siinä vieressä kyllä, mutta tuuli on nyt semmonen, että mun on pakko jäädä tämmöiseen ränniin tähän, että aika kapea toi sektori nyt sitten, mutta jos se nyt tohon yrittää tulla syönnökselle, niin kyllä mä sitä sit varmaan tuossa kerkiä huiskasee. Mutta ei se, aina kun näin kiireellä ollaan matkassa, niin ruvetaan taas pistämään kamat kuntoon. Ja katsotaan, mitä jaksa pimeeseen olla, kun ei niitä ole enää siihen aikaan liikkunutkaan. Kyllä se on tuossa 8:30–9 välissä, niin melkein se lähtee, jos se on lähteekseen sitten. Tai tulee pinnalle. Jees, palataan.
väärästä suunnasta ja jäi tuon penkan taakse syömään. Oli siinä jousi vireessä, mutta ei jaksanut pitää pidempään. En tiedä sitten pyörähtikö tuuli se sai musta kärryt. Päihötti tuossa. Voi. No, odotellaan nyt hetki vielä. Oli melko iso mörssäri oli. No pommihan se sitten meni ja kaatui vähän niinku tuohon omaan yliinnokkuuteen. Ja olisi pitänyt vain seuraavaan päivään odottaa. Tuuli olisi kääntynyt paremmaksi ja olisi päässyt toiselle puolen passiin. Olisi nähnyt sen koko ojan suun siitä. Ja no siitähän nyt seurasi sitten vaan semmonen, että seuraavat 5 päivää saatiin ihailla sitten sen sukeltamista. Ja minkäänmoista merkkiä se ei jättänyt mihinkään. Ei sitten minkäänmoista. Ei tikun tikkua, ei ruohon korttakaan ei ollut missään. Ainut oli, että noita reviirimerkkejä, mutta ne nyt ei kerro sitten yhtään mitään, missä se milloinkin kulkee. Mutta sitten viimeistä edeltävänä päivänä, niin iltana menin ajoissa sinne paikalle, niin sitten sain mielestäni semmoisen vinkin, että mihinkä seuraavana päivänä teräytän itteni passiin. Se oli ehkä ainut mahdollisuus enää siinä tilanteessa sitten. Moro. Se olisi huhtikuun viimeinen päivä ja viimeinen mahdollisuus jahdata majavaa tälle kautta. Nyt mulla oletettavasti on se paikka tiedossa, missä tässä varmasti on pesä. Oletan, että se on tuo risukon alla tuolla. Villi veikkaus. Mutta semmonen käsitys on, että se tässä yleensä nousee kuitenkin pintaan. Ja tästä lähtee sitten sukeltamalla tonne, missä on yritetty passittaa jompaan kumpaan suuntaan. Ja tälle puolelle ei voida jäädä passiin, kun tuuli on niin pirun huono. Tossa on tommonen U-mutka toisella puolella, että sinne pitäisi nyt päästä. Pitää melkein mennä katsomaan, minkämoinen paikka siellä on. Ja jos se nyt sukeltamalla lähtee tuolta sitten jompaan kumpaan suuntaan, niin tuuli käy sinne. Jyrkkä U-mutka tosiaan. Niin ja siellä nousee pintaan, niin käry käy kyllä heti sitten, mutta jos nyt semmonen hulluntuuri sattuisi, että se tässä nousee, niin pääsis heti tääkäsemään. Mutta käydäänpä katsomassa niin jostain päästään toiselle puolelle, että minkämoinen mesta tuolla olisi. No niin, päästiin sitten tänne toiselle puolelle. Tuossa mä oletan, että se on se pesä. Vahva olettamus. Tässä olisi kyllä aika hyvää lampea. Lampea nyt, että piruettaa raippaa niin lujaa tuossa edessä, mutta tässä olisi ne molemmin puolin tätä mutkan kärkeä, niin olisi kyllä aika hyvät lammet. Tuossa on niin paljon risua tuossa keskellä, että siinä mä en pysty tekemään mitään. Tai totta kai mä ampumaan pystyn kyllä, mutta en mä siihen kyllä mitään kuvaamaan pysty. Täytyy nyt varmaan koittaa viritellä vain kamerat noihin molempiin lampiin. Tiedä mistä tänne sais selkeä väylä. Mutta koitetaan siihen tai sillan mittaan saada kamat kuntoon ja kamerat johonkin pojottaa ja katsotaan.
miten äijän käy. Olisihan se aika hito huippu saada vielä näin viimeiselle päivälle tämmönen niin sanotusti vaikeasti tavoitettava elukka mukaan vappua viettämään. Mutta joo, ei siinä auta. Ruvetaan tussailen kamoja pystyyn. Joo, eipä siinä ollut mulla sitten paljon muuta mahdollisuutta kuin laittaa tosiaan kamerat sieltä vähän kauempaa kuvaamaan niihin lampiin ja mennä sinne kärkeen passiin. Sai vähän jotakin suojaa. Pikkusen tein siinä semmoista suojaa, että pystyy sieltä vähän oksierausta sitten ampumaan määrättyihin paikkoihin, jos sattuu, että se sieltä tulee. Mutta näiden kanssa on niin kauan tullut touhuttua, että tämmöisten arkojen majavien kanssa, niin kun ei ne tahdo kestää sitten edes kameran rannalla oloa välttämättä, niin en viitti ottaa mitään riskiä sitten, että kyllä mä mieluusti teen jonkun suojan aina missä pystyy vireeseen vetämään sillä lailla, ettei ne huomaa. Ja jostain niin sanotusti rännistä ampumaan vaan. Eihän se nyt kuvauksellisesti häppöstä ole, mutta se on mitä se on täällä. Ja eihän siinä sitten pitkään mennytkään, niin juuri sen puskan alta mitä siinä epäilinkin, niin siellä rupesi vesi vellomaan ja majavan nenää työntymään pihalle. Aika hieno otus. Hitsi. Semmonen pläjäys se oli sitten. Sain tässä kallokkin keiteltyä ja pistän niitä tässä vähän teille näytille. Tosiaan osumahan oli aivan vallan mainio tossa, ja kun pääsee yläviistosta ampumaan, niin tossakin huomaatte tosta hidastusvideosta, niin siinä lähtee jo väistöliike käyntiin, mutta koska mä olin niin ylhäällä siellä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Se ei tavallaan alta pääse pois siinä, mutta esimerkiksi tuossa tilanteessa, jos olisi ollut siellä vedenpinnan tasossa passissa, niin eipä olisi varmaan muuta kuin niskakarvat pölähtänyt. Vaikka tottahan se nyt sitten olisi tajunnut tietenkin ampua alemmaskin, mutta aina se parempi on, mitä ylempää pääsee tuikkaamaan, niin sieltä on helpompi saada se hyvä osuma sitten. Joo, kyllähän sitä aika nätti setti sitten tuli, että otin tällä kertaa keittämällä kaikki. Normaalisti otan märättämällä, mutta se on vähän semmoista puuhaa, että siinä on oksennusrefleksi hyvin herkässä kyllä. Kyllä, että vaimo tykkää, kun tuolla pannuhuoneessa muhii aina jotakin kivaa, niin siellä on tuoksu ihan mukava välillä.
Ei vaiteskaan. Vettä vaan muistaa vaihtaa usein, niin ei se niin pahakaan ole. Mutta mäpä näytän, mulla on tuossa verrokkina. Niin verrokkina se ero näistä tosiaan, että kumpiko se nyt se menee ensiksi. Ja tuossa on tuo keitetty kallo ja tuossa on sitten tuo mädätetty kallo. Sinne jää noin hienot nenäluut kaikki ehjäksi, niin on se kyllä aika makea. Makee kyllä. Makee kyllä sen puolesta. Mutta ei siinä mitään. Se oli semmonen majava kausi se ja jatketaan kaiken muun kivan parissa sitten tästä eteenpäin taas. Ei mitään, se on moro.